Moi! On uusi sarja aika. Viimeinkin. Sarja on Skyrim-Challenges. Siis älkää haastettako. Niin, eli tässä sarjassa tehdään erilaisia haasteita Skyrimistä ja niitä saa jättää kommentteihin, siis jos joku katsoo tämän videon, joka todennäköisesti ei tule ikinä tapahtumaan, mutta aina on hieman toivoa. Siis ihan pikkusen, siis tiedätte kyllä. Ja sitten vielä sen verran, että pikkusen on modeja, siis oliko se joku Immersive Lightning ja sitten Saturation Boost on, mutta ei mitään muuta. Eli juu, ensimmäinen haaste tulee oikeassa elämässä mun kaverilta, joka sanoo, tapaa ensimmäisessä videossa 5 vihollista kautta ihmistä puukolla. Challenge accepted. No niin, nyt etsitään lähin vaikka, me tiedä, Bandit Hive tai joku. Missä nyt vaan on ylipäätään populaatio. Au. Ottakaa hetki. Mysteerisesti leijuva puu. On tullut taisteluaika. Kuole. Ja rotu on Nordi. 1. Se on 1. Rotu Nordi ja juu. Just on pelannut tää sen verran, että se alkusequenssin pääsi Helgenistä pois, ei mitään muuta. Kun tää tehtiin, sit se oli 3. Sitten vielä 2. Stabby! Brutaali puukkomurhaus. Otan. Iron Armor. Se on parempaa kuin Imperial Armor. Näköjään sitten. No laitetaan kokonainen setti. Okei, no mennään murhaamaan vielä joku. Hei! Please give me Warrior Stone. Yes. Is magical. Ihaet. Moi. Kyllä. Olen suunnitellut tappavani teidät, hyvä rouva. Ei ole mun parasta tällä kertaa. Level up. Exokis ID. Ja noin. Juu, eli vielä 1 pitää tappaa. Nähdään kohta, pojat. Mä tappaan sut! Aja, no. Aja. Ja noin, se on 5 alhaalla. Tosi hieno. Steel Dagger. Blue Matrix. It's magical. Joo, eli siinä oli käytännössä eka challenge, mikä pyydettiin. En keksi mitään järkevää tehdä just nyt, joten laittakaa lisää kommentteihin, koska on liian läiski paskaa tekemään mitään nyt. Joo, moikka!